Moi. Taas on nokka kohti. Tuota Kainuuta ja kun itsekseen istuu tähän autoon nykyään, niin tulee vähän sellainen olo, että tämä on semmoinen niin sanottu ohut paikka. Ja vanha kansa puhuu ohuesta paikasta silloin, kun tuntuu, että Jumala on lähellä ja Jumalan valtakunta on lähellä. Ja se tavallaan ikään kuin toistuu samassa paikassa. Aikanaan kun kävin evankelista kurssia Vivamossa, niin siellä niin kuin koin, että se paikka oli niin kuin kokonaisuudessaan semmoinen paikka, jossa Jumala on lähellä. Se on ohut paikka. Se on varmaan joku sanonut nätimmin ja hienommin ja kuvaavamminkin tuo saman asian, mutta periaate on tämä. Eli tulee sellainen olo, että Jumalan todellisuus, Jumalan läsnäolo on niin kuin tässä läsnä. Jumala on läsnä. Ja tuossa kun aamulla kuuntelin seurakunnan aamunavausta adventista ja sitten pohdin näitä mun työkavereita, jotka välillä tuntee niin kuin olonsa kiusaantuneeksi seurakunnan, kun seurakunnan ihminen puhuu Jeesuksesta. Ja mä en tiedä, että miten sen niin kuin kuvaisi ihmiselle, joka ei tunne Jumalaa, eikä oikeastaan niin kuin tiedä niistä asioista mitään. Että mikä se on se, että kun että Jeesus antaa turvan ja rauhan sydämeen. Tänäkin aamuna oli ihan oikein nuoriso-ohjaaja puhui siitä, että Jeesus voi antaa sen todellisen rauhan sydämeen. Me voidaan niin kuin yrittää etsiä sitä omasta sisimmästä ja yrittää rauhoittua ja yrittää keskittyä. Mutta se todellinen rauha niin kuin annetaan ulkoa päin. Ja se on itsellekin ollut aina joskus vähän niin kuin mysteeri. Vähän niin kuin se on vaan niin kuin puheen takia. Ja kun Jeesus lupaa, että minun rauhani minä annan teille, niin mitä se niin kuin tarkoittaa? Mitä on, kun Jeesus antaa rauhan sydämeen? No tietysti se, että ensin meillä on jostain syystä on levoton sydän, tai meillä on huolia, tai meillä on paha olla, tai muuten vaan on semmoinen vähän outo ja tarkoituksenmukainen olo, tai mitä tahansa semmoista rauhattomuutta sydämessä. Niin yksi kuva voisi auttaa tämän asian ymmärtämiseen on, kun Jeesuksen luo tuodaan lapsia, opetuslapset yrittää estellä, että ajatakaa nyt Jeesus on rauhassa, että se on väsynyt, ja Jeesus sanoo, että älkää estäkö lasten tulemasta minun luokseni. Tämä on muuten vahvaa sanaa tänä päivänä. Varhaiskasvatus kaikista niin kuin tarkimmin syynää ja pohtii, että millaista hengellistä kasvatusta lapset saa, että onko liikaa uskonnollisuutta ja näin poispäin. Että ikään kuin lasten etuja valvotaan sitten tällä tavalla. No kristittynä tietysti voi ajatella näin, että onko se nyt sitten lasten suojelemista, jos ei anneta tulla Jeesuksen luo. No, mutta opetuslapsetkin syyllistyi tähän, mutta vähän eri syistä. Mutta Jeesus otti lapsen syliin. Nyt kunhan Jeesus puhuu tästä lapsesta, niin aika usein me nähdään kuvissa ja kirjankuvituksessa muussa, että siellä juoksee iloisesti 5-9-vuotiaita lapsia ja äidin sylissä on sitten taaperoita. Jeesus ottaa kuitenkin Raamatun kertomuksen mukaan ja alkukielen mukaan syliinsä ihan pienen sylivauvan. Vauvan, joka on kapaloissa. Ja tällaisen lapsukaisen Jeesus nostaa meidän uskon esikuvaksi. Että ellette te usko niin kuin tämä tässä. Ellette te usko niin kuin tämä pieni pienokainen tässä, niin teillä ei ole paikkaa taivasten valta. Eli kun me
katsotaan pientä lasta, joka on niin kuin isän tai äidin sylissä ja rauhoittuu siihen, itku lakkaa, on hyvä olla, turvallinen olla, niin sellaista rauhaa Jeesus tarkoittaa, kun hän puhuu rauhasta ja rauhoittumisesta. Että se on kuitenkin jotakin ihmisen mielelle ymmärrettävää asiaa, kun puhutaan rauhasta. Se on siinä se hankaluus, että kun Jeesuksesta puhutaan, niin miten mä nyt sitten sen näkymättömän Jeesuksen syliin kontin. Mutta sitten kun itse katsoo näitä tilanteita, joissa on ollut ahdistavaa, on ollut huolia, varsinkin nuorempana, niin se viimeinen lukko peralauta on aina ollut sitten lopulta se, että Jeesus, en minä osaa, en minä pääse näistä asioista läpi, yli eikä ympäri, huolehdi sinä minusta. Ja sitten tulee se semmoinen ajatus, että no, tämä menee niin kuin Jumala tahtoo. Ja mä voin luottaa siihen. Meni miten meni. Ja meidän se viimeinen toivo on sitten lukittuna sinne iankaikkiseen elämään ja sinne Jeesuksen valtaistuimeen. Ja me voidaan niin kuin katse pitää siinä. Ja vielä voi niin kuin senkin sanoa, että ja välillä tulee sitten niitä tilanteita, jossa se merkillinen rauha tulee sydämeen kaikesta ympärillä olevasta levottomuudesta huolimatta. Ja se rauhan tunne on semmoinen, että se tulee niin kuin peitto laskettaisiin ylle. Niin kuin tulee semmoinen hyvä ja turvallinen olo, lämmin olo. Ja se on ihan fyysisesti todettavissa oleva asia. Ja itse olen saanut tämmöisen kokemuksen kokea nuorena. Ja se oli semmoinen tilanne, jossa oli ympärillä häliseviä rippikoulumerkintöjä kerääviä samaikäisiä kavereita, hirveä metakka, ja mä istun renkituvan eteisen tämmöisen laatikoston tai tämmöisen, mitä oli ennen penkkejä, joten alla oli laatikko, niin sen päällä ja ihmettelen sitä menoa siinä ympärillä. En kuule papin puhetta, en mitään muutakaan, vaan yhtäkkiä mun ylle tulee semmoinen valtava rauhan tunne. Sellainen, kun sä tuut hälinän keskeltä vaikka kotiin ja tulee, että kotona. Ja tulee semmoinen, että tänne mä haluan tulla toisenkin kerran. Täällä on hyvä olla. Ja mitään fyysisestä syytä siihen hyvään oloon ulkopuolelta ei tullut sillä tavalla. Vaan ulkopuolelta tuli se rauhan tunne. Ja jos tätä kokemusta ei olisi, niin voi olla, että mä en enää olisi tänä päivänä kristitty. Että mä olisin niin kuin tämän hylännyt koko homman täysin järjettömänä puuhana. Mutta se, että Jumala on nähnyt hyväksi mua kohdata tällä tavalla, koska se tietää, minkälainen kivipää mä olen ja kuinka levoton luonne mä olen. Mutta tämmöstä täältä tänään, ja minä jatkan ajatusta. Moi!